Moi, tässä Meri ja Anne-Mari! Ja tää on Verkossa lapset pyhäkouluvideo. Tänään puhutaan semmosesta raamatun kohdasta kuin... sellaisesta raamatun kohdasta kuin pyrkikää aina tekemään hyvää toisillenne ja kaikille ihmisille. Me ollaan arvottu verkoston rekisteristä 2 perhettä, lapsiperhettä, joille me tehdään sellaiset mysteerilaatikot, jotka me lähetetään postissa ilahduttamaan heidän elämää. Ja nyt me lähdetään kotiin! Huhhuh. Tuli pikkasen soppailtua. Vähän liikaa. Eli meillä oli 2 perhettä. Kun Anne-Mari osti toiselle perheelle laatikon ja lahjoja ja mä toiselle. Niin katsotaanpa mitä tuli ostettua. Apua, ei nää miten nää mahtuu noihin laatikoihin? No mitä sä ostit sun perheelle? Mitäs täältä? Aloitetaan kirjoista. Oli värityskirjaa, sitten oli lasten raamattua. Ja sitten on tällainen niinku tällainen Sitten voi niinku avata kirjaa tällaista tarinaa. Ja... Tosi hyvä. Joo, ota hintalaput pois, ei saa olla lahjoissa hintalappuja. Mäkin ostin kirjoja, mä ostin tämmösen pipsapossu, missä on pipsanpaloauto. Ja sitten tässä on tämmönen pipsapossupehmollelu, tuo on niin ihana. Mä tykkään pipsapossusta. Ja siellä oli niin paljon kaikkia pipsapossukirjoja, oli tosi vaikea valita minkä mä haluan, mutta se oli tää. Sitten hei, perheen äidille me ostettiin kans vanhemmille niin tämmönen Bible Journal. Eli tänne voi sit niinku itse. Täällä on niinku Uusi testamentti. Sitten sinne tää on semmonen mihin saa piirtää. Et sit tänne voi piirtää kaikkia kuvia niinku sit raamatun kohdasta. Musta tää on tosi kiva. Joo. Eiks mä ostin jonkun muun kirjan? En mä sit ehkä ostanutkaan. Mä ostin tuolla. Ei vitsi, tää on niin siisti. Mä halusin itekin tämmösen, että tänne voi aina vaan niinku maalaa uudestaan. Ja sitten ne niinku kuivuu ja sitten ne menee taas valkoiseksi ja sit voi taas maalaa. Tää on niin siistiä. Nyt on ainakin tekemistä, jos joutuu taas vaikka karanteeniin tai muuta, niin ei käy aika pitkäksi siellä. Mitäs sit? Sit me käytiin kanssa ruokakaupassa. Joo, me käytiin ruokakaupassa ja me ostettiin suklaata. Se pitää aina olla mukana. Ja Kato, onks nää sun ostamia? Ai! Joo, nää on siis laastareita. Sopii hyvin niinku kaiken ikäisille. Niinpä. Joo, kato siinä on koirakin. Ostit sä nuudeleita? Joo, siis oikeesti nuudelit on hyviä, koska ne oikeesti siis ne on niin nopeita. Ne on 3 minuutissa valmiita, siis syöt vaikka riisinkaan tai joku kanssa. Se on vaan täyttävää. Syöt sä riisiä nuudeleita niinku yhdessä? No ei niitä syödä yhdessä. Onko se joku filippiiniläinen tapa? En mä tiedä. Mut no se pointti on se, että se on hyvää. Okei. No mä ostin tällaisia. Mä ajattelin, että kun ei jaksaa, kun vaan istuu lasten kanssa kotona ja ei saa tavata ketään, niin
ei jaksa tehdä ruokaa tai en ainakaan jaksa tehdä ruokaa, niin tää on tämmönen niinku valmis ateria. Että tässä saa niinku tämmösen valmiin ateriasmoothien. Wow. Ja sitten mä ostin kaikkia tämmösiä raakaruokapatukoita, että näillä voi myös korvata lounaan. Sit lapset voi syödä purkkiruokaa, mutta mitä aikuiset syö? Näitä. Ja sitten on tosi tärkeää, että korona-aikana muistaa aina käsidesin ja maskeja. No aina tosi tärkeää. Toi oli tosi hyvä. Toi oli tosi hyvä. Ja sit mä ostin vaan maalarin teippiä, kun mä ajattelin, että maalarin teippi on aina hukassa. Mistä on hyvä olla mulle. Mutta ehkä noi maskit oli vielä parempi. Mitäs muuta? Tää on niin parasta. Tää on paras, mitä mä tiedän. Tämmöstä raakasuklaa levitettä. Et voi syödä tosi hyvällä omatunnolla. Mä syön silleen, että mä laitan banaanin, sit mä laitan tätä siihen päälle ja siihen vielä pähkinöitä. Se on ihan sairaan hyvää. Mä ostin tätä itsellenikin. Se just mahtuu tänne laatikkoon. Joo, mitä sit? No mä ostin sit tämmösen tiskirätin, et ehkä vähän outo lahja, mut mä ajattelin että rakkaus on arjen pienissä teoissa. Että siinä miten me autetaan toisiamme arjessa, niin tämmönen rakkaustiskirätti, se voi olla rakkautta, että pyyhkii pöydän toisen puolesta. Vai mitä? Joo. Tai en mä tiedä, miten sä Anne-Mari autat ihmisiä sun arjessa? No siis tavallaan se on niitä pieniä tekoja. Ei se tarvitse olla mitään hirveän isoa, mutta se tavallaan, että sä ajattelet toista ihmistä. Tavallaan kun sä teet jotain ja sä että hei, että tää ihminen tykkää tästä tai se toivoisi jotain. Tai ei se välttämättä toivoisi palvelusta, mutta sä tiedät, että se tavallaan tuo sille hyvän mielen. Niin se on tavallaan sellainen hyvä lähtökohta. No miten sä oot viimeksi auttanut vaikka sun vanhempia? No mä muistan aina tehdä tiskit ajoissa ja yritän laittaa ruokaa sille ilman, että mun ei tarvii pyytää sitä erikseen. Ihanaa. Joo. Niinpä, kun auttaminen voi olla niin monenlaista. Et kun Raamatussa sanotaan, että tehkää hyvää kaikille, niin se voi olla se voi olla sitä, että kuuntelee just toista, että mitä se toinen ihminen tarvii ja sit auttaa sitä niissä asioissa. Et on silleen, ja kuunteleminen, sekin on jo teko, että kuuntelee toista, kun se haluaa jutella sunkaan ja välittää. Niin kuin voi vaikka ostaa kondensoitua maitoa. Niin hyvä! Sitä voi laittaa vaikka johonkin kuumaan veteen vähän sen, sit tulee sellaista makeet maitoa. Tai sit voi tehdä hedelmäsalaattia, ihan parasta. Kannattaa. Tai sitten jos on makeen himo, niin sit se voi syödä suoraan. Miten siitä voi tehdä hedelmäsalaattia? Siis laittaa pilkkohedelmiä, kaataa tätä puolella valmis. En oo ikinä kokeillut. Joo, kannattaa on tosi hyvä oikeesti. Siis jos laitat mansikoita, banaaneja, ihan mitä tahansa, ihan kaikkea hedelmiä. Laitat kaiken sekaisin ja laitat tätä, niin tää tekee kaikista hyvää. Okei, mut mä oon tehnyt tosta semmoista makeet pizzaa. Et tekee pizzataikina, sit laittaa siihen kastikkeeksi ja sit siihen kaikkiin suklaat ja vaahtotähkeet päälle. Sitä voi laittaa ruokaakin. Jos haluaa makeet ruokaa, niin se on hyvä. Tämä on tosi hyvä. Okei. No sit tarvii kans näitä sen jälkeen. Joo, tässä tosi tärkeitä. Sulla on jotenkin paljon enemmän. Nämä kaikki on melkein sun, mitä tässä vielä on, paitsi tää. Tää oli mun perheelle. Suklaata. Lisää suklaata. Vanhemmille. Myös lapsille. Tällaisia pikkusia. Totta kai ne on kindereitä. Ja sitten niin monet ihmiset on allergisia pähkinöillä, niin mä ajattelen, että auringonkukan siemeni, niin voi laittaa salattia, ruokaa, ihan mihin tahansa, jos laitat kastiket vaikka siihen, niin kaikki maistuu tälleen. Niitä voi syödä ilmaankin, ihan vaan tälleen vaan. Sä ostit paljon enemmän. Mistä mun laatikko jäi ihan ajaksi? Mun pitää keksiä tänne jotain. Haluatko jakaa tästä jotain? Niin pitäisikö? Sä voit auttaa mua silleen. Haluaisitko kauppakassia tästä tai kirjoittaa? Tää mä ajattelin myös, että aikuisilla on hyvä, kun aikuiset on niin kiireisiä. Niin tavallaan, että vihkoihin voi kirjoittaa kaikkia tärkeitä asioita. Niin... Aika kiva. Joo. No voinko mä ottaa tän pingviinin? Joo, tää on aika söpö. Koska täällä ei ollut ihan hirveästi leluja, paitsi toi pizza. Joo, mä otin tällaisen lampaan sitten tänne. Niin sypä. Hieno. Ja niin sit tässä oli tällainen hyvä pienelle lapselle tällainen mistä. Tosi kiva. Mahtuuko sinne? Kyllä sinne, jos mä teen tohon joku aukon. Se on vain järjestelykysymys. Vähän nyt pelaisi Tetristä.
vitsi, kun mä jotenkin ajattelin, että se olisi tosi tärkeää, kun nykyään kaikki on digitaalisessa muodossa. Että olisi ainakin yksi tällainen valokuvakehys, missä olisi niin monta sellaista, vaikka perhekuvasta, vähän lapsista kuvita jotain kivaa. Muistaisi aina ennen kuin kävelee ovesta ulos, niin näkee nämä kuvat. Kiva idea. Niin miksi tää mun laatikko on näin paljon tyhjempi? Mä etsin jotain lisää. Mä en tiedä. Mä halua tyhjempää laatikkoa. Löysin tämmösiä pipsapossutarvoja. Jee, pipsa. Mä ois halunnut tästä vielä. Niin laitetaanko sinnekin pipsapossutarvoja? Joo. Oliko tää pehmola ollut muokkautu hyvin? Se voi vaan puristaa sinne. Tässä on vielä Tuomas veturitarroja. Mites tää kauppakassi tai näit, mitä tää on? Saippuakuplia, oisit sä halunnut saippuakuplia? Mä löysin vielä tämmösen raamattuvärityskirjan. Mä laitan tämänkin tänne. Sitten on ehkä tarpeeksi. Ja hei, kommentoi alle, kumman näistä yllätyslaatikoista sä itse mieluummin haluisit, Merin tekemään vai Anne-Marin tekemään. Ja näihin liittyy myös haaste, joka ei ole pakollinen, koska lahja on lahja. Se annetaan ihan vapaaehtoisesti ja saadaan vapaaehtoisesti. Mutta me laitetaan tänne mukaan tämmönen kortti. Pistä hyvä kiertämään. Kun mä teen hyvää jollekin ja joku muu tekee sit taas jollekin, niin sillä tavalla hyvä levii maailmassa. Eli jos saat tämmöisen kortin joltakulta, niin joku tekee sulle antaa jonkun lahjan tai tekee jonkun palveluksen tai auttaa sua, niin auta sä sit jotain toista jollakin tavalla. Ja anna sille tää kortti. Ja pyydä sitä tekemään taas jotain hyvää eteenpäin jollekin. Ja kommentoi alle, jos oot saanut joltain tällaisen kortin ja sen takia ehkä tullut katsoa sitä videoa. Eli kortit kans pakettiin. Yes. Elikkä tää oli tän sunnuntain video. Ja muista aina, että kaikista tärkeintä, että auttaminen tulee suoraan sydämestä. Moi moi! Hei! Moi! Me ollaan Jaakkolan perhe ja me ollaan saatu tämmönen mystinen paketti verkostolta ja nyt me avataan se. Täältä avataan teippi. Katsotaanko mitä täältä löytyy. Noin. Voi Onpas mitä paljon kaikkea kaikenlaista. täällä on. Meillä on tämmöiset hyvät apurit. Ja tommonen ihana kirja. Tässä on niin paljon tavaraa, että tästä varmaan voi antaa lahjalle sulle toisellekin.